Pääsiäinen on juhlan aika. Pääsiäisessä on paljon taikaa. Väki syö herkkuja, minkä entää. Noidat liikkuu, ne taivaalla lentää. Metsässä suhisee kevät tuuli. Sen kutsun varmaan jo noitaakka kuuli. Hei lapset, mitä kuuluu? Ei ollakaan nähty joulunajan jälkeen. Me tässä Kisu Vilperin kanssa olemme lähdössä katsastamaan tilannetta. Vaikka ihmiset ovatkin pysytelleet tänä keväänä paljon kotona, saattaa siellä silti olla pirteissä mahtava meini. Pääsiäisjuhla on kevään kruunu, mutta jos vappua vartot, ei noita siitä suutu. Vietetään erillään nyt juhlia näitä, niin eipähän tartuteta myöskään täitä. Nautitaan kaikista juhlista kotona ja toivotaan, että pysyy meistä loitolla.